Päivä 4. Nepali alkaa kääntyä iltaa kohti, vielä illallinen edessä. Ja koko päivä on jälleen istuttu tuolla koulutuksessa tai tehty jotain ryhmätöitä tai leikkejä. Tältä päivältä erityisesti jäi mieleen kertomukset Bangladeshin tilasta. Kaikki ihmisoikeusrikkomukset, raiskaukset, happohyökkäykset, mitä siellä naiset kokee päivittäin. Se tosiaan pistää ajattelemaan, että minkälaisessa maailmassa me eletään, koska Suomessa asiat on kuitenkin kohtalaisen hyvin, mutta kaikkialla vaan ei ole. Niin semmoiset on niin kuin henkisestikin aika rankkoja tarinoita ja esimerkkejä kuulla näitä tarinoita maailmalta ja nyt tällä kertaa sitten Bangladeshista. Toinen asia, mikä jäi erityisesti mieleen, oli se, kun nepalilaiset kertoi siitä, että miehet täällä ei oikein kannusta naisia toimimaan politiikassa ja perheet saattaa hävetä tai yrittää estää sitä, että nainen olisi mukana politiikassa. Nepalissa nyt ylipäätään on tapana mennä naimisiin hirveän nuorena ja vanhemmat etsii sille tyttärelleen sitten sopivan puolison. Mutta mulle tuli tästä mieleen se, että kuinka paljon itse olen saanut tukea mun puolisolta, mun isältä, mun vaarilta. Niin mä oon ollut hirveän niin kuin onnekas ja mulle tuli todella kiitollinen olo ja itse asiassa melkein kyyneleet silmäänkin, kun mie mietin kaikkea sitä mahtavaa tukea, mitä mä oon saanut mun miespuolisilta perheenjäseniltä ja ylipäätään kaikilta mun läheisiltä, ystäviltä, tuttavilta tukea siihen, että toimin politiikassa mukana, niin kyllä tuli kiitollinen olo kaikille ihanille ihmisille mun lähellä. Joskus tarvii mennä Nepaliin saakka tajutakseen se. Tällaista tällä kertaa.